girls, welcome back to the channel. ETA here. Today's video is from GST. Guys, who is excited? Let me know if you're excited by smashing on that like button. Subscribe if you're not yet subscribed, and let's get into it. Today's video is also from Speed Show. I don't know if it's Speed Show or Sped Show, I don't know, but this is titled Lakari Luloceras. That sounds quite interesting. Let's check it out. Joo, justiin. Näin minun on sanottava sille luulosairaalle. Minä sanon lopultakin sille nyt suorat sanat. Minä sanon sille, että kuulkaas nyt Hujanen, kun teitä ei vaivaa yhtään mikään. Te olette siis täysin terve mies. Just. Why are you so Näin aggressive? minun täytyy sanoa sille. Seuraava potilas. No. Jaha. You man look so confused. Päivää taas. Pitkälle käydään. Totta kai. I don't think this doctor is Hujanen. good. Mikäs se nyt on tällä kertaa tämä vointi? Hyvä kysymys. Kerta kaikkiaan hyvä kysymys. Nyt on siis kaikki menetetty. Kuulkaa nyt, mutta kun ei olekaan menetetty. Minä nimittäin nyt juuri päätin sanoa teille lopultakin, niin kuin sanotaan, suorat sanat. Hujanen. Kun teitä ei vaivaa yhtään mikään. Te olette nimittäin täysin terve mies. Aivan, niin olenkin. Ette siis, mitä te sanoit? Kaikki on Miten niin menetetty? Just että sanoitte, että te olette siis täysin terve mies. oli hyvänen aika. Se on lopu edellä semmonen just. A confused patient, a confused doctor. Guys, there's trouble in the land. En taas käsitä kuulkaa ollenkaan. Kun me nyt lopultakin päästiin yhteisymmärrykseen, että te olette täysin terve mies, niin mitenkä nyt taas kaikki voi olla menetetty? No on. Katsokaa, minua ei taudit hämää. Sitä ollaan nyt vaan niin olevina, ettei mihinkään pakota. Se on kauheeta tämmönen. No kuulkaa, mikä nyt terveydessä voi olla kauheita? No se epätietoisuus. Siis taudit on vaan olevinaan koskematta. Kun sitä on sentään lääkäriksi asti jaksettu lukea, niin kyllä pitäisi sen verran tietää, että taudella on niin kutsuttu itämisaika. Mä oikein tunne, miten joka puolella itää. Kun johonkin paikkaan vetäiset salvat, niin eikö vaan jo toisessa paikassa uusi tauti ala itää? No kuulkaa, miten sen mukaan nyt huomaa tämän taudin itämisen? No siinähän se justi on, se on kaikkein kamalinta. Ei huomaa mistään, siinä se on. Miten te sitten voitte vetää jonnekin salvaa tai laasteria, jos te ette sen itämistä edes huomaa? No summan mutikassa. Kun joka paikkaan sinne tänne vaan vetelee niinku eri purkista oleva, niin aina sit väkisinkin kohdalle osuu joskus. Vai niin? Joo. Ja tällä hetkellä minä epäilen just kaikkea niiden vasenta jalkaa. Ja miten niin? No päivältä on vahvistunut semmoinen tunne, että vasemmassa jalassa on siis itämässä tämmönen jalan katkeaminen. Kuulkaa nyt, ei jalan katkeaminen idä. Niin, Can sitä this start sanotaan the nyt, operation- miten sitten operation aamulla already? herätään jalka poikki. Jalkaa tuosta vaan kahtia poikki. Mitä sitä sit sanotaan? No ei sanota yhtään mitään. Ja markkaakaan en enää pelaa pajatso. Mitä se pajatso tähän kuuluu? You guys, what exactly is going on here? Mitä tekee kansanterveys ry? Ei mitään. Rahat vaan kerätään, eikä terveisiä kiinnitetä yhtään minkäännäköistä huomiota. Minä saan olla terveenä vaikka koko ikäni ja penniäkään en saa terveysavustusta kansanterveys ryltä. Kyllä sairaana kannattaa olla, saa edes avustusta. No, He has a kuulkaa, cross sovitaan eye. nyt sillä tavalla, että tämä hoito nyt ei maksa yhtään mitään ja te menette kotiin ja vietätte sillä tervettä elämää. Mä en varmasti mene. En hieman paikaltanikaan ennen kuin pahin I'm miinana so tauti löydetään. angry. Onko näin? No näin on varmasti. Selvä on. Kuulkaa, sitten ei muuta kuin aloitetaan vaan tutkimus. Pankaapa silmät kiinni, niin aloitetaan tämä homma. Hyvin mielelläni, jos se vaan auttaa. Kyllä se auttaa. Onko silmät kiinni? On, silmät on kiinni. No hyvä. No nytpäs ei sitten muuta kuin nousette sitä varovasti sängyltä alas ja istutte tähän tuolle, niin tutkitaan aluksi tämä silmäpuoli. Se on silmät hyvä idea. Silmissä saattaa olla justiin vika. Joo, istukaapas siinä. Ole siinä. Joo. Se löytyi! What's going on that shit? Se löytyi! Umpisuoli puhkis! Alapää on kerta kaikkiaan ihan tulessa! No arvasin minä, että kyllä se löytyy, kun vaan tutkitaan. Umpisuolta minä olin justiin kaikkein niitä epäilykkiä. Hirveä! Nyt ei muuta kuin leikkaamaan, leitsikäteen leikkaamaan. Sattuu. Aluksi pieni nukutus, olkaa ihan rauhallinen vaan. Niin Sattuuko se? Oh my god, look at a grown man crying so much for injection. Okay.
Oh my god. He's trying to make it look like blood. My god. Does he know his job or does he not? Oh my god, this is so creepy. Pojat, herätkääpä, leikkaa se ohi. No niin. Kauheeta! Kauheeta! Leikkaus kesti 3 tuntia. Oliko vaikea leikkaa? Oliko umpisuolipuhki? Oli umpisuolipuhki, kuulkaa, se oli puhki molemmista päistä ja keskeltä poikki. No sitä se terveys tiesi, enkä minä sanonut. He's not wearing a mask. Nothing. Joo, mutta kuulkaa, ei mitään hätää. Haava kyllä kestää kävellä, että sen kun kotiin vaan sitten. Ja äkkiä! Pitää mennä heti Eukolle näyttämään, kun se taas mäkätti, ettei minua ole mikään vaiva. Ei edes veriä pois. Näkee, että olisi ollut menoille, no sekin tullut lääkäri. Kauheeta! Aivan. No hei! Näkee, niin kiitos. Oli oikein hauska tavata. Kauheeta! Veres! Täytyy sanoa, että olipa tosiaan hyvä keksintä tai ketsuppi. Sitä pitääkin tilata 100 pulloa lisää, sillä vuoren varmaan taas ensi viikolla leikataan vähintään muupaiskeleet. Anteeksi, tää taas häiritsi, mutta kun juolehti tuossa rappusessa mieleen, että eiköhän tehtäisi saman tien toinen leikkaus, kun minulla on niin kamala omituiset noin munuaiskivekset. Oh my goodness, guys, what is that fake surgery he just performed? This is so hilarious. The guy gave him an injection to make him think it's actually going to have a surgery. Meanwhile, rubbish. He just poured ketchup and made it creepy and scary, and that was it. You guys, this is killing me. Wow, let me know if you want to see more videos like this on the channel. Let me know if you want to see more videos like this. Let me know if you really enjoyed this one. I want to know your thoughts in the comments. Subscribe if you're not yet subscribed. Give me that like button before you leave. Smash the like button, don't forget. And until next time, bye.